Hei! Idag ska vi göra kallröklax. Eller kallröklax pai heter det. Moi! Tänään tehdään tämmönen kylmä savulohi piirakka. Och till det behöver man vetemjöl. Siellä tarvitaan vehnäjauho. Matlagningsgrädde. Ruokakerma. Färskost med dill. Dillillä maustettua tuorejuustoa. Svartpeppar. Mustaa pippuria. Bakpulver. Leivinjauhetta. 2 ägg. 2 kananmunaa. 1 lök. Sipuli. Salt. Suolaa. Och om man vill så kan man köpa saltgurka till det här. Men vi använder inte saltgurka idag. Että jos haluaa, niin voidaan käyttää suolakurkkuu tai maustekurkkuu, mutta meillä sitä ei ole mukana tällä kertaa. Yes. Sanoitko sen kaikista tärkeimmän raaka-aineen? Ah, joo, laksen! Ja glömmer alltid det viktigaste. Eli kenen on lapsen tärkeimmän raaka-aine, eli sen kylmän savulohen. Yes. Och vi har 200 gram lax. Det står 300 hit, men att vi har 200, för vi är inte så många som äter. Ja. Ja. Bra, ska vi börja? Ja, aloitetaan. De torra ingredienserna ska man först sätta i den här skålen. Ja. Vill du göra det? Ja. Eli kuivat aineet tuohon... No voin asia yhdessäkin tehdä, joo. Kuivat aineet tuonne... Tuonne kuulutoon. Jos on jauhot, niin mä voin laittaa sitten... Leivijauhe. Yes. En. Eli 3 desilitraa jauhoja. Ja 1 teelusikallinen leivijauhe. Joo. Sen då. Ehkä nyt ottaa ihan tämmönen puuhaarukka. Jag kan fixa löken igen. Mm-hmm. Och så skär jag de här i mindre skiva. Joo. På samma gång. Joo, eli nyt sitten Jennifer kuori ja pilkkoa sipuni pienemmiksi ja sit samalla vähän pilkkoa näitä kylmäsavulohiviipaleita pienemmiksi. Mä sekoitan täällä nyt tää jauhot ja leivinjauhe sekaisin. Ja sitten tähän tarvitaan desin verran juoksevaa margariinia, mitä me ollaan käytetty. Niin. Joo. Så en deciliter flytande olja. Den här margarinen. Och nu när jag skär den här fisken så använder jag bara en kniv. Ja, lika kun Jennifer. Noi lahet palotte, minkä tästä saa terävää teistä. Och fisken är ju sen lite klibbig. Kom ihåg det. Ja, det är vähän liukkaita noi lohipalaset, niin se kannattaa muistaa, ettei sitten... Att man inte tror att det är något fel på fisken. Joo, ei ole mitään vikaa sitten kalassa, että se kuuluu siihen, että... Niin Moikin täällä jauhojen joukossa. Ja Mä sekoitan. Tämä on Maija Ommalla, den där torra ingredienserna. Jag kan riktigt snart visa till er hur jag skär det här. Så här blev laxen och se ut. Jag skär den och bara i sådana här små bitar. Ja, eikö se nyt ole pieneksi palasiksi se. Alas kiitos. Otan tuolta nyt tuon ruokalusikan. Ja täällä on 2 ruokalusikallista vettä tähän vielä. Koska hun ennu haa 2 matcheidaa me vatten dit me idee. Pienemmällä se. Sadaa. Vähän vielä laittaa, kun se jäi. Eka jäi vähän vajaaksi.
kyllä se voikin siellä. Eikö siis vesi? Vesi vielä tuolla joukossa. Nyt mä otan tämän puuhaarukan tästä pois. Ja nyt mä laitan... Mulla on puhtaat kädet. Niin tota... Mä isken tämän mun käden tänne ja käsin. Så hon böt nu den där tre sleven till händerna. För att hon har ju nu rena händer, så hon har lika bra med händerna röra om det. Ja. Och jag ska säga så mycket att nu har jag löken och jag hackar den i små skivor. Med den där hackar, skär heter det. Och ja, i små skivor bara. Mä luulen, että pikkasen lisään tätä vettä tänne, että mä saan tästä tämmösen kiinteän taikinan, kun tää vaan murenee käsin tää taikina. Joo, niin bra. Så Maja sätter lite till vatten i med idén så att konsistensen blir bättre. Koska tota, tässä olisi niinku tarkoitus saada semmonen... Mutta tää pitäisi niinku saada taputeltua tonne joukkoon, niin tota, että se pysyisi vähän muodossa, että se on vähän muuten liian tämmönen jauhoinen tää taikina. Niin sit se jää vähän pohjakin vähän sen suoraksi, vielä vähän. Että se saisi sen liian tilvatten. Saa sitten muodostaa tähän semmosen niinku kiinteän kuitenkin tosta taikinasta. No joo. Tää alkaa taikina olemaan valmisti. Niin periaatteessa eihän tätä nyt ei periaatteessa tarvitse sitten taikinan tällaiseen suorakulmien muotoiseen vuokaan. Se on hun settäynyt degen i en form. Kun meillä ei ole ihan sellaista pyöräätä piirakkavuokaa, niin tää on. Siellä tässä taikinaa johonkin. Nyt mä taputtelen painelleista tänne. Jaha. Tää on vähän nyt pieni tänne. Ruoka vähän iso. Tähän tarkoitukseen. No Jennifer gråtää. Ei Jennifer itkee taas, koska Jennifer pirkkoo sitä sipulia, joka aiheuttaa se vähän sitä itkemistä. Ei siis mitään hätää. Ei. Tästä tulee nyt metkan paljon tästä piirakasta. Olisiko pitänyt kuitenkin iskeä siihen pyörän sydämen muotoiseen piirakkapuoleen? Niin, journey number. Ja. Et se on niinku tässä vai? Joo. Mun muista passittaa otsen tää. Jepo. It's okay! Kiinni tätä taikinaa, niin ehkä voisin vähän putsata taikinaa pois sormista ja sit käydä pesemässä kädet, koska tämä taikina alkaa. Pitäisikö tätä vähän saada vielä? Jätkö kyllä näin nestajera ne häärät ja rör om den där färskusten, grädden, äggen och peppan. Joo. Elikkä Jennifer sekoittaa nyt tota... Munat, kermaan, pippurin ja tuorejuuston yhteen ulos. Tuntuu siltä, että jäädä toi ajatus saada luistaa. On niin virfeliä me ei, joka on... Niin sanää. Ole nyt. Ole on. Mä sitten on tän täällä.
Så jag ställer allt av den här matgrädden nu hit. Eli koko ruokakermapurkki tänne ulhoon. Joo. Ja nyt mä sitten laitan Aldil, peppar och två äggsättare ja dit sen. Laitan nyt tää kaikki lohet tänne pohjan päälle. Sitten tää laksen dit på. Det där botne. Två ägg var det va? Ja. Och yes, no. Och så skrätter jag en halv tesked med peppar och den där poiken så jag pratar. Ja, eli nyt puoli teelusikallista pippuria ja... Ja pari kananmunaa. Ja kaksi kananmunaa, joo. Joo. Yes. Mulla on toi lohi tuolla ja sit mä laitan vielä tän sipulin tänne. Joo. Och nu när jag har allt hit så rör jag om det. Kaikki ainekset on tässä kurhossa, niin sitten ennen sen se kohtaa yhteen. Ja sen mä teen ruokalusikalla. Se on mennä remoacheneen jäädä. Mun liitä vielä aina mennä vippe. No ei sen. Mä oon tarvittu sitä vippilää tuohon kanssa, kun sitten en tuolla kertaa ihan hyvin. Hyvin käsi. Käsipelilläkin. Koska Mutta mä vaan mietin nyt sitten, kun tää tässä, että tulee toi, täytyy katsoa, kuinka paljon toi tulee toi, sit toi kermamunas, jos tästä ylittää sitten. Tässä ei ole sitten reunaa. Sitten tätä vähän saada tonne vähän reunaa, ettei se... No, katsotaan. Ja sit tulee. Nyt sitten sais ton juustokermakananmuna seoksen laittaa tähän päälle. Joo. Se on mun settään yhden täällä. Gredde och färskosten och äggen och pepparn dit. Blandningen nu på. Jag tror att den är så tjock att det inte liksom... Ei se kauhean, joo, tai sen verran, se verran paksu, että ei kauheasti täältä lähde karkuun, kyllä mä vähän pelkäsin. Koska meillä on nyt vähän tämmönen... Ruoka on vähän iso tähän tota, piirakkaan nähden, kun meillä täällä ei löytynyt tällaista pyörätä piirakkavuokaa. Niin tota... Anteeksi kyllä vain Anna saa, kun Maijas kyllä vety kasta liksom det där blandningen bara dit. Så då skulle det kanske funka. Men hon sätter vid av gången. Så det funkar. Joo, mä laitan niinku vähän kerrallaan. Että jos mä olisin kaatanut suoraan, niin sitten olisi kaikki saattanut levähtää tonne reunalle. Mutta tota, tässä menee vähän kerrallaan. Niin, tota... niin, niin. Mä en mennyt täällä kauheasti täältä reunasta ylitteen. Mutta nyt tää olisi piirakka aika lailla valmis. Så den börjar nu bli färdig. Ja nyt sit se laitetaan uuniin ja se on semmonen 25-30 minuuttia suunnilleen tuolla uunissa. Ja se menee vaan ungefär 25-30 minuuttia. Ja se lämpötila uunissa on semmonen 200 astetta. Och 200 grader skulle ylipäätä. Ja nyt mä vähän siirrän tätä vetilää alemmas, koska täytyy olla täällä alempana ensin ja sitten... Lähti se kuitenkin tuolla. Tämä menee tänne, vähän tänne alemmas. Ja sitten tota... Kun se on paistunut sen hetki, että sen...
sen 25-30 minuuttia ja sitten siellä vielä muutamaksi minuutiksi ostaa siihen päälle, sitä ylös, niin sitten saa vähän enemmän väriä sitten se piirakka. Sovi se smartien! Nähdään kohta. Hei! Nu är laxen färdig och jag tänkte att jag skulle nu smaka på den. Elikkä nyt on meidän lohipiirakka valmis ja kuten näkyy se on aika kuumaa vielä, mutta Jennifer silti yrittää maistaa sitä. Ja sitä tajat vattenlaa snapped hämmin. Joo, Jennifer ottaa vielä sitten vesilasin siihen viereen, että kun se on kuitenkin aika kuumaa. Että jos on vähän liian kuumaa syödä, niin sit saa vähän vettä siihen. Niin menee vähän paremmin. Oi! Den är jättefyllig. Jag tror att det är just den här färskosten som gör att den är sådär fyllig. Den är jättegod. Jennifer siis sanoo, että se on piirakka on tosi täyteläinen, että se on varmaan toi tuore juusto, joka sen tekee, että se on sen, siitä tulee tuommoisen täyteläisen makuinen tuosta ja täyttävä tuosta piirakasta. Joo. Tack ska ni ha igenna, niin se on på videon. Kom ihåg att peukutta. Joo. Kiitos taas, kun seurasitte tätä meidän kokkailua ja jos tykkäätte, niin painakaa peukkua. Heidoo! Heippa!